No, tällä ei saa. Miksi? Hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas Don't Starvin Shipwreckin pariin. Me mennään uuteen peliin, koska me viimeksi kuoltiin. Ja me kuoltiin tosi hauskasti. Ja se oli aika hyvä. Mutta mä nyt pyrin siihen, että niinku mä en tiedä miksi, että oliko tää peli vaan ilkeä mulle, koska tämähän generoi aina sen maailman uudestaan, koska tää on semmonen peli. Niin tää todennäköisesti teki nyt silleen, että tää täysin niinku oli ilkeä mulle ja se ei tehni niinku, koska mä olin liian pitkään siellä merellä silloin niinku viimeksi ja sen takia mä kuolin, koska mä olin liian hullu ja sitten kaikki halusi tappaa mut. Mutta toivottavasti mä nyt en ole hirveän nopeasti lähtemässä ainakaan niinku uusille alueille tässä, että mä yritän saada kaiken niinku tärkeen niinku kasaan ja sitten sen jälkeen sitten yrittää selviytyä ja sitten vasta niinku lähde menemään eteenpäin sinne uudelleen. Mua ei kiinnosta se saakeli vitsi systeemi. Nousehan nyt saakeli sinä. Okei, here we go. Elikkä nyt lähetti. Eli mitä nyt ensimmäinenkin mitä pitää saada on saada kerättyä asioita, jotta me saadaan tehtyä aksia ja sitten tehtyä se ifteen rafti tai mikäli onka. Ja sitten me päästään menemään eteenpäin. Ja sitten se oli hauskaa, että joku sanoi, että niinku, että se näytti Australian muotoiselle se yksi niistä se yksi niistä niinku saarista, missä mä olin, joka oli hauska. Joka on sinällä aika hauska, että löytäisi semmosen Suomen muotoisen. Se on ihan kiva. Mutta joo, pääidea on se nyt, että me ei todellakaan niin kuin, ainakaan hajotettais eikä rikottais tätä peliä ja koettais päästä seuraavassa jaksossa niin kuin, jatkamaan tätä samaa saveä, koska mun ei todellakaan ole tarkoitus yrittää kuolla joka hemmetin jaksoa ja aloittaa aina tämän alusta, koska ei olekaan kiva. Koska sitten se menee vähän niinku, se vaan menee saman toistamisessa koko ajan. Okei. Mulla on nyt jotain tekevää. Nice, mä voin tehdä matchiten. Vaikka mä tarvii aksen eniten nyt tällä hetkellä. Okei. Ai, tota pitää painaa, vitti kun mä en osaa yllänkin painaa vielä näitä nappeja. Okei. Choppapu! Chop it real good! Mutta joo, mä oon tosi paljon tykännyt tästä Shipwreckistä, koska tää Shipwreck on ollut tosi semmonen niinku... Niinku se versio, mikä Don't Starvista, josta mä tosi paljon tykkään. Myös siitä on tosi paljon se juttu, että niinku mä... Niinku tykkään uudesta ja mä tykkään niinku sille, että niinku peli tuo niinku uusia ominaisuuksia niinku vanhaan formulaan. Formula F1 vaan niinku formulaan semmonen niinku formula. Miksi mä yritän vaan niinku puhua englanniksi? Mä aina yritän liikaa puhua englanniksi ja suomeksi samaan aikaan, mutta se on vaan mun puhetyyli. Niin mä tykkään siitä, että lisätään uusia ominaisuuksia vanhaan niinku ideaan. Se on tosi kivaa. Okei. Okay. Hyvä, meillä on tosi paljon hyvin saatuneita asioita. Ja blop, yes, nice. Mä voisin tehdä matchiten, koska mä voin, nice. Ja sitten me tarvitaan vielä jotain, että me saadaan tehtyä pikaksi, ja sitten me saadaan tehtyä suoraan noita kivistä otettuja asioita. Ja tää on kiva, että mäkin niinku tajusin, että jos mä pien spacea pohjassa, tää siirtyy automaattisesti aina seuraavaan paikkaan. Joka on tosi kiva, koska niinku, hyvin paljon niinku nopeuttaa tätä kamaan terää. Ja vitsi, miksi mulla on pimeä naama? No nyt se on vähän parempi, mutta niinku, mä en oo vieläkään saanut kunnon valaistusta ja mun pitäisi edelleenkin hankkia se kunnon valaistus. Koska kunnon valaistuksen mä saisin silleen... Hei vitsi, mä tarvii yhden twigin vielä. Missä twig? Ota se kivi siinä. Sapling. No ota sekin. Mene ottaa toi mieluummin, kiitos. Thank you. Eli... Yes, nice. Pikaakse. Eli sitten me voidaan mennä hakkaamaan kiviä. Blup. Ja mainaa. Mine forever. Jotain. Se on se Disney-biisi, ne jotka ei tiennyt. Se mine. Siitä Pocahontaksesta. Mä en muista suomen kielestä nimeä sille, mutta... Se on tosi hyvä biisi. Mä oon hirveen paljon nyt kuunnellut niinku Disney-covereita, jotka on jotkut tehnyt YouTubessa. Ne on ollut tosi hyviä. Esimerkiksi semmonen kuin Jonathan Young. Niin se tekee tosi hyviä Disney-covereita. Niitä mä oon kuunnellut ihan hirveen paljon. Ne on ollut tosi hyviä. Okei. Okay. Meillä nyt alkaa olemaan aika hyvin kaikkia niinku pääideoita. Voidaanko me tehdä suoraan trappin? Ei, taas saplingia. Mä vihaan tätä saplingia, miksi mun pitää teitä saada kerättyä? Mä en tykkää ollenkaan. Okei. Okay. Saadaanko me näistä näitä saplingia, jos me tätä häkätään? Muista ollenkaan. Miksi tätä hävisi yhtäkkiä musiikki? Mä en tykkää ollenkaan, jos tätä häviää musiikkia yhtäkkiä. Se on kiva. Se on ollenkaan kiva. Mulla alkaa olemaan nälkäkin vielä kaikille lisäksi. Okei, täällä on flowereita, hyvä. Minkä mä haluaisin tehdä olisi se flower, se ihme sydämi, mikä niinku laittaa päähän. Mä nyt muista seppeli. Niin mä haluaisin sen tehdä, koska se sitten auttaa siinä, että mä en tuu hulluksi niin nopeasti. Siinä sapling. Mä menisin olla näkemättä sinua. Okei, mä haluaisin, että musiikki tulisi takaisin, koska tää olisi muuten vähän liian tylsä. But anyway, se on nyt tehty trappi, jota mä pildan trappin. Mä vien sen suoraan tänne. Niinku tehtiin viimeksi ja blup, nice. Ja nyt me ollaan veden äärellä, joka on tosi kiva.
Jos se meinaa sitä, että me sitten pystytään tässä olemaan sen verran, että me pystytään sitten lähtemään mennä eteenpäin. Joten mä buildan raftin, mä vien sen tonne. Ja tästä lähdetään sitten tonne oikealle, vittu, mennä sen vasemmalle. Mikä mun vaiva? Mun suutavaista on hyvä. Niin me lähdetään menemään tonne itäänpäin ja sitten toivottavasti sieltä löytää uusi paikka, mihin mennä. Ja sitten siellä taas niin kun jatkaa tätä eteenpäin. Mut se on niinku sinällään tosi kiva, mitä mä tykkään tästä Shipwreckista just... Älä ota sitä! Älä please ota sitä, saakeli Maxwell! Ton takia sä kuolet, ton takia sä oot niin idiootti ja sä kuolet, koska sä vaan yrität. Sä et yrittää mitään. Okei, okay. Mä en ota vielä noita sheeshelle, koska mä en tiedä mitä niistä tapahtuu. Mutta se on nyt tää eka, niinku se mikä mä tykkään tästä Shipwreckista, ja se on varmaan myös niinku pätee myös tuohon ite pääpeliinkin, mutta mä en oo niinku tarpeeksi sitä pelannut. Niin on se, että tästä pääsee tosi nopeasti vauhtiin. Musta jotenkin tuntuu, että se alkuperäinen niin kuin tosi hitaasti lähti se alku siitä, että ennen kuin sä pääsit tekemään asioita, mutta... Tai sit se on vaan minä. Se on sitten minä. Mä oon vaan ollut jotenkin hirveen huoneen spawneja ollut. Perry. Tekit perry. I love perry. Perry. Yes. Nice. I love it. Ja täällä on hirveästi kukkia, josta mä tykkään kanssa. I love it. Ja ne ei ole ilkeitä kukkia. Se on hauskaa, koska täällä on niinku evil flowereitakin. Okei, cool. Siellä oli joku. Ota. Who are you? Come on, iske sitä! Yes, juuri noin! Nice! Koska toista on monster meatia. Come on. Ei, sinä! Kuole! Sai! Sakapits! Vieläkö teitä on siellä? Häh? Onko teillä vielä piilossa siellä? Häh? Sitähän minäkin. Saakli, kun yrittävät tulla minun apajille. Minun apajille pääse kukaan! Ei kukaan, minä sanon! Mutta nyt meillä on hyvin ruokaa. Se onkin kiva. Okei. Okay. Eli mä en oikein tiedä, onko se on järkevää laittaa toi ansa tohon, mutta toivottavasti nyt saattaa sitten toimia. Okei, okay, me rakennetaan firepit. Eikä tää kämpire? Ah, me voin tuohon. Siihen. Plup. Nice. Mä voidaan nämä kuukata. Plup. Ja sitten syödä. Nice. Ja sitten mä voin kuukata vielä... Kuukata koko nutti. Koska ne muistakseen antoi ihan kivasti. Kato taas. Ah, ne antoi kyllä oikeesti mukavasti. Nice. Ja pystyykö mä niinku miten, missä vaiheessa se pitää pystyy tekemään? That spack olisi tosi hyvä. Mä teen that spackin. Mä saan lisää tavaratilaa itselleni. Mistä mä saan tehtyä sen? Tuossa garlandi. 12 kukkaa, oh god. 12 vitjan kukkaa, tää ei oo reilu. Tää ei reilu, missä mä niin paljon kukkia löydän? Mä oon varmaan maasta aika hyvin, mutta whatever. Joten tässä otetaan nyt seuraavan päivän, josta sitten me päästään. Nähtävästi mä lähden suorilla melkein menemään sitten tolla sinne eteenpäin, koska meillä on ruokapuoli aika hyvin, meillä on monster meatia tämmösiä, joka on oikein hyvä. Mä toivon, että nää niinku nyt ei mene sitten niinku mene pilalle siellä, koska kun mä lähden sinne merelle. Koska niinku siinä puolessa, kun mä lähden sinne merelle, siinä on se pisara juttu, joka tarkoittaa sitä, että miten märkä mä oon. Ja se myös tarkoittaa sitä, että se myös pystyy, onko se oikein sana, märentämään. Pistämään niinku mun kamaat menee märääksi ja sitten ne on niinku kosteita ja sitten niistä ei saa niin hyvin jotain juttuja aikaiseksi tai sitten niitä ei voi käyttää. Joka on siellä tosi harmi. Okei, lähden lisää vähän tolleen, että me saadaan vähän nähtyä ennen kuin yö menee pois. Ja se on kiva kans. Sitten me päästään menemään eteenpäin. Ainakin toivottavasti. Koska mun pitää, en halua olla tässä ekalla saarella kuitenkaan niinku heti niinku ainoastaan just se, että tää eka saari on se mun pääpeisto, koska se ei ois kiva. Mä ajattelin, että mä voisin yhden saaren löytää tuolta idästä päin toivottavasti. Ja sitten sitä käytettäis niinku beissinä ja sitten me vaan lähettäis pitkiä pokia. Yes! Okei, mut trappi ei toiminut, mut se on ihan fine. Joten mä voisin vielä tähän, mä voisin kuukata vielä yhden tämän. Kuukata kaksi. Peli elää vittu meinaa kaatua, herran jestas. Okei, nyt meillä on ruokakin, joten here we go. Hihihi, joten tästä mennään. Ma-la-la-la-la. Meri elämä on hauskaa, mutta aallot ei. Aallot on vain ilkeitä, koska ne pistää minun, ne hajottaa minun tätä raftia. Mä en halua sitä, että ne hajottais. Miksi te tuutte noin vittu randomisti? Te tuutte aivan liian kovalla tahilla. Vittu, mä osuin siihen. Just tuo. Ei, vesi. Elä. Sä et saa täyttyä. Joten mä toivon, että niin kun me löydetään nyt nopeammin se seuraava saari kuin mitä viimeksi. Koska se viimeksi oli vähän niin kun masentavaa, koska mä en löytänyt sitä saarta. Siinä meni aivan jumalattoman pitkään. Come on, mä en ollut lähelläkään tota se aalto vaan kusetti. Okei, näyttävästi mä vaan pitää kiertää ihan hirveen kaukaa. Okei, tässä on koko ajan joku tämmönen... toi aalto mennä saada, koska mä katson ylöspäin. Niin tässä näköjään on joku...
matalempaa vettä tässä, joten niinku mä mietin, että... Että jos tota, tänne suuntaan me mentäis, niin me saattaisi ehkä törmättyä. Koska jos on niinku hirveän paljon syvää vettä, niin sitten tiedät sen, että siellä ei ainakaan lähellä ole mitään. Plus täällä on näitä kaloja, näitä visuja. Ja sä yrität! Me pois! Alussa! Mulla on tarpeeksi ruokaa! Ja mä oon ihan fine sen kanssa. Syö se. Nam nam nam. I don't feel so good. Joo, ihan sama. Wait! Come on! Ei! Please, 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 tule saari. Please, saari, saari. Mä en halua mitään muuta maailmassa kuin saaren. Onko toi saari? Tää ainakin tää on matalempa vettä. Joten mä tunnen hyvältä. Saari? Hallo? Saari? Okei. Okay. Oh god! Oh, nyt on! Yes! Nice! Koska mä niinku niin paljon pelkään just tätä, että mä lähden jonnekin suuntaan. Ja se on just väärä suunta, että me ei löytä uuteen. Okei. Elikkä nyt nää on märkiä. Magma pile? What? Mikä on magma pile? I can dig it. Ai sä tarvit niinku shovelin siihen. Okei. Se on hyvä tietää. Okei, tää on täysin uusi alue. Coolia, koska kiva nähdä niinku täysin uusia alueita. Me saadaan paljon asioita. Joo, totakin mä vaadin näkee sitten hoitamaan sitä. Hei, ota se saplingi siitä. Thank you. Okei, toivottavasti täällä nyt ei oo hirveen paljon vihollisia tai semmosia vihollisia, joita mä en voi hoidella, koska se sitten muuten aistas mua, että mä ois niinku vihollisia, joita mä en pysty hoitelemaan. Okei, pystyn mä tekemään esimerkiksi shovelin. Mä tarvii saismäsin ensin. Totta puhut. Okei, maina se. Ei vittu. Jesus. Vittu. Se ajos. Tee uus. Hajauta se plus. Yes. Nitre. Cool. Täällä on onneksi hyvä, että täällä saa kulta, joka on tosi kiva. Mä tykkään kullasta. I love gold. Gold is my baby. Ei oikeastaan, mutta... Vaikka mä sanon kyllä niin kuin mun tyttöystävää kullaks, mutta ei se oo kultaa. Se ei oo kirjaimellisesti kultaa. Se olisi vähän pelottava. Okei. Me mennään... Vittu, mä lyön koko ajan tota mun mikkiä saakin, niin mä en osaa vieläkään tätä. Ei, mä haluan tähän johonkin tähän vierelle tehdä sen. Eli tehdäänpäs tänne Sheesh Machine. Vai pystyy ensinnäkään tekemään sitä? Pystyn, nice. Elikkä mä pistän sen tuon. Plup, yes. Ja nyt mä pystyn sitten tekemään, this fire is from opposite day. Endothermic fire. Mä en tiedä mikä toi on. Se on ihan kiva tietää, että mä oon mahdollisuus tehdä sen. Okei, eli mitä mä shovelin? Mä tarviin shovelin? Vittu, saplingit. Miksi teitä pitää olla vaan niin saplingeja? Miksi te ootte vaan saplingeja? Plus olisi kiva niinku sitten, kun... En mä kyllä usko, että mä tähän... tai no, taas toisaalta, miksi en? Jos tähän mä voin niinku... tää vähän näyttää... Hyvä! Koska mä just säikähin just sitä, että... Jos tää niinku on semmonen niinku paikka, jossa on pelkästään tämmöstä kivimaasta, että mä en vois esimerkiksi ruveta farmaamaan, joka olisi tosi kiva lähteä tekemään. Joten se on ihan hyvä tietää, että täällä niinku on muutakin. Okei, syödäänpäs tuo soki. Ihan sama se on soki. I don't feel so good. Anna olla. Hihihihi, naura vaan sinä siinä saakeli. Mä kiinnostan sun naura. Okei, mun järki alkaa tippumaan, joka ei ole ollenkaan kiva. Eli mitä mä tarviin on löytää kukkia. Mutta auta armis varmaan löyvä kukkia tässä niinku mistään. Ja kun mä haluaisin just niinku just sitä, että mä niinku pysyisin hengissä paljon pidempään niinku sillä tavalla, että mä pystyisin... Wetrap, mene siihen. Se on märkä, mutta ihan sama. Niin mä haluaisin kuitenkin, että mä en tulisi hulluksi, koska mä en nyt sataa varmaan niinku täysin mitenkä niinku se hullus lähtee pois. Sen verran mitä mä tiedän, että se lähtee tosissaan noilla kukilla ja sitten kun sä oot valossa. Mutta taas toista se on ihan tosi tylsää, jos niinku pelkästään joudu olemaan tulee vieressä. Ja älä sano, että tää päättyi tähän, tää saakeli niinku sydemi. Älä vaan sano, että sä päättyi tähän. Tääpä on olematon saari. Tää on tyhmä saari, miksi mä päätin jää tähän? Oh god. It's getting late. Totta. Hyvä kun sanoit. Mennään takaisin sinne size machineille ja sitten mä olen ihan fine. Shovel mun pitää, koska mua kiinnostaa mitä noista magma-paileista saa. Järki pysyy vähän aikaa mun mukana. Älä tuu hulluks vielä. Mä en halua, että sä tuu hulluks. Mä en tiedä, onko se jotenkin niinku vaikeentunut tässä. Niinku just tässä tota. Okei. Mä en tiedä, haluanko mä tehdä tää endothermic fire, koska mä en tiedä mikä se on. Okei, kukkaan nämä. Blup. Ja blup. Ja syön ne. Nice. Okei.
Ja nyt niinku sitten, katsotaan, mitä pystytään, mikä? Oh, backpack! Se on parempi vielä kaiken lisäksi, mutta nyt mä kyllä haluankin tehdä sen shovelin. Jee, nyt mä shovelin. Voi silti tehdä tän. Pääsin mennä sitten mun backpackille. Eikö tulee dashbackille. Tällä mä saan kuitenkin kannettua enemmän. Okei, okay. Voiks mä heittää sut poikkeen ja otan sut? Hehehehe. Voiks mä niinku... Okei, okay, mä voin oikein tätä niinku ottaa vaan mukaani. Niinku sillä tavalla. Joten se on oikein kiva. Se on oikein kiva, että se vaan joutuu jäämään tuohon. Cool. Mutta nyt kun meillä on vielä tässä tää... Otetaan tosta toi... Plup. Me voidaan kokeilla toi, mitä tuossa saa tosta magmapailista. Mä en tiedä, että... Niinku, onks se just silleen, että... Jää kaivassa. Kulta. Niin mä en nyt ole varma, onko magmapailit ollut niinku asioita, jotka oli niinku alkuperäisessä Dawnstarvessa tai siinä Reign of Giantsissa. Kama... Firescary Bitlo, mä tiedän. Ota se. I am fond of this fun. Ota, on nyt hiljaa ja laita niitä siihen tuleen. Lopeta se puhuminen. Saakeli. Jesus Christ. No, tää lisä. Miks? Miks? No! No! Mitä mä teen? Okei. Hei! Bye, science machine. Oh god! Oh god! But it won't be doing much science now. Mitä mä tein? Miks mä niinku vittu tein tolle? Miks mä laitan ton tulen noin lähelle? Ja miks mä ylipäätään... Ai pojat. Mä olen niin hyvä. Mä olen niin loistava. Ja musta tuntuu, että Monster Meat aiheuttaa myös sitä, että se puottaa mun tätä järkeä paljon enemmän. Okei, hyvä. Uusi päivä, uudet kujet. Elikkä nyt... Mitä nyt tuli ainakin tästä paikasta nähty, että täällä ei oo... Täällä ei oo kukkia, jota mä haluaisin. Joka on tosi harmi. Koska mä haluaisin löytää kukkia, koska mä en tuu muuten hulluks. Okei. Eli viimeksi se oli noin... Sinällään noin lähellä tää edellinen paikka. Joten mä veikkaisin, jos me pystyttäis menemään niin kun alaspäin, niin me löytäis ehkä seuraava saari. Kuulostaaks hyvälle? Kuulostaa. Hyvä, let's go. Mulla on nyt ruuan puolesta kaikki ihan ok, joten sitä ei tarvii huolehtia. Mutta eniten mitä mun pitää todellakin huolehtia on mun järki. Ja mä haluaisin löytää vaan niitä kukkia. Mä haluaisin vaan kukkia. Mun ei tarvii löytää kuutta. Mä tarvii vaan 5. Ja se on ihan kiva löytää kukkia. Se voi olla, että siellä edellisessä paikassa saattaa olla myös kukkia. Ja mä nyt vaan täysin feilasin sen, koska mä niin kuin lähdin sitä pois niin aikaisemmin. Mutta ei, oppii eikä kaikki. Ja jos siihen menee siihen, että mä esimerkiksi kuolen tässäkin, niin sitten mä todennäköisesti teen silleen, että mä aloitan uuden saveen, pelaan sitä vähän matkaa eteenpäin. Että mä pääsen semmoiseen niinku kunnolliseen hetkeen tässä niinku Cyclin pelissä, että tää ei tuu tähän samaan pyörittelyyn. Koska sit se vähän muuttuu tylsäksi, koko pelailu. Okei, pelottaa aina lähteä tänne Cycliin. Ei, sieltä nyt, siivi, nice. Ota se. Täällä on paljon kaloja. Row to shore. Go for the eyes! Täällä on hirveesti kaikkia, what the fuck? Voit sä tehdä sille jotain? Niinku esimerkiksi, tällä? Mine! Mitä susta edes tulee? What? Koraalia? Mitä mä teen koraalilla? Okei, okay, ihan sama, mun pitää jatkaa matkaa. Pitää jatkaa matkaa, löytää uusi alue. Uusi alue. Sitten täällä on paljon kaikkea tässä alueella. Ihme koralriifin löysin. Näyttää kyllä aika sepejä toi otukset. No kalat, ne näyttää, että ne olisi niinku koiran naama niille ja kaikkea muuta. Tosi sepejä. No, se. Sä et oo sepä! Me pois mun naamasta. Okei, okay, mä luulin, että se ei osunut, mutta... Totta kai se osuu. Mitä mä kuvittelin? Okei. Okay. Okei. Okay. Mä ollaan suhteellisen fine. Mä seuraan tätä vähän niinku alhaista vesistöä tässä niin pitkälle kuin mä voin, että mä toivon, että tämä johattaa mut seuraavalle niinku maalle. Ei se voi olla ihan turha toivo, mutta ei sitä tiedä ikinä. Mä luotan siihen. Mä luotan tähän peliin, että se olisi jossain vaiheessa mulle kiva. Okei. Okay. Järki on ihan ok, se ei nyt tipu, joka on ihan fine. Mutta niin pitkä kuin ei vaan tuu pimeä täällä Saglin merellä, siinä vaiheessa se niinku rupee putoamaan kuin kivi veteen. Tässä loppuu nämä aalot. Nice. Okei, onko tää uusi alue vai onko tää se vanha alue, mihin mä vitjän viimeksi jäin? Jos tää on se Saglin vanha alue, mihin mä aloitin, niin mä vitjän, mä tuun hulluksi.
Ja vittu, mä tajusin vasta nyt, että mun tää systeemi rupee hajoamaan, kun sitä alkaa olemaan... Hei, olemaan vähän huono tämä heltti tässä. Okei, tää näyttävästi ei oo se sama paikka, missä mä viimeksi olin. Ei läkkä, mä oon niin kaukana siitä. Nice, mutta uusi alue. Nice. Okei, eli ensinnäkin pitää lähteä etsimään, jos täällä olisi jotain muutakin aluetta kuin tämmössä saakelin kuollut. Ei vittu, täällä hämähäkkiä. Ei vittu. Activate touchstone? Okei. What an odd looking stone. What? What are you? Mikä toi on? Mä en oo aikaisemmin nähnyt tuollaista. Eli mä toivoisin, että ei. Oh, kukkia! Yes, täällä on kukkia! Täällä on apinoita. Haistakee apinat, tiedätkö mitä? Vittu, mä vihaan apinoita. Apinot on oikeesti ihan vammaisimpia ikinä tässä saakelin jutussa. Ne niinku varastaa sun asioita, joita sä puotat niinku maahan, joka on ihan typerä. Okei. Okei, okei, okei. Ekana, hirveä hätä, pakko löytää kukkia. Kuka on niinku pääpointti? Me, apina, me hemmettiin. Mua kiinnostu sun jutut. Sä oot olla ihan raossa, jos sä et häiriä mua, enkä mä häiriä sua. Green mushroom, ei kiinnosta. Kukka. Kukka. Yes, yes. Mä saan tehtyä sen, Aa, kiitos. Yes, heti helpotti, koska kattokee, mun järki nousee. Ihana. Mä rakastan, kun asiat menee hyvin. Kerrankin. Kerrankin mun asiat menee hyvin tässä pelissä. Tää on hyvä. Mä en siis nähtävästi kuule hullut tässä pelissä. Joka on hyvä. Okei. Okay. Mikä sä oot? Big Flower. Okei. Okay. Mainappa sitä vähän sen. Mä tarviin kyllä totta kai. Mä tarviin puita. Se on yksi pääpointti, mitä mun taas pitää hakea. Okei. Okay. Paitsi mun tää hajo ihan just. Ei vitja. Taas tulee pimeetä. Jumalauta. Apina. Voit sä oikeesti? Oh no. Mulla ei mitään millä tehdä tulta. Oh shit. Equip this. Apua. Älä sano, että mä kuolen tähän. Ei, shit. Oh no. Mun pitää löytää jotain. Jotain, millä mä saan tehtyä. Saplingeja, kaikkea, mitä vaan. Täällä on saplingeja, mutta mulla tarvii vittiä. Apua. Aika käy vähin. Okei. Okay. Mitä mä tarvin tulleen? Ei, mä tarvin puuta! Okei. Tää ei oo ollenkaan hyvä. Mitä sä teet? Max! Tää lopet... Tää lopetti niinku... Tää kävelee itseessä! Mitä sä teet? Tää peli on vittu bugas! Ei! Mä en voi hakata mitään, koska tää kävelee itsekseen. Ei vittu, Jesus, mä kuolen. Come on, hakkas! Come on! Tyyppi, please! No ta... Elkeen työ, ottako niitä, älkeen jumalauta. Häkkiä. Vaikka tuohon. Okei, nyt sen näkee, tää pelikin rauhoittuu. Okei, tää bugaas sille, että mä en painannut mitään ja se liikkuu itekseen. Se ei ole ollenkaan mukava, ei. Peli älä enää ikinä tee tolle, mä en vaan halua. Jesus Christ! Missä mun matsete? Tuolla. Okei. Saakeli kuolla! Saakeli apina, ne vei mun ruuan! Kiitos. Menkää pois! Tää apinat otti ihan typeriä, mutta se on onneksi se, että mitä kun ne heittelee noita systeemeitä, ne ei niinku tee vahinkoa suun, joka on oikeastaan aika kiva. Koska sitten siinä vaiheessa ei jos ollenkaan olekaan, koska jos ne tekis damagea noille kakoille, mitä ne heittää. Okei, okay, cool. Okei, mulla mennessä tulee paniikki tossa, toi ei ollenkaan mukava kohtaus. Että peli yhtäkkiä vaan päätti bugata ja olevan silleen yeah lol. Okei, mitä voin näillä tehdä? Living building material. Okei, eli mä näet... Jaa! Mitä siihen sanotte? Mä tapoin kaverin. Mitä siihen sanotte, hä? Te mitään, koska te vittu, että kuolette kanssa, jos te tuutte yhtään mun lähelle. Mutta mä jätän tän jakson tähän ja... Tää oli oikeesti tosi kiva aloittaa jälleen kerran tämän ja nyt ei videokin kuoltu, joka on oikeastaan ok, että me päästään jatkamaan tästä ensi kerralla. Mennä sydän hypätä kurkkuun tuossa yhdessä kohtaa, mutta anyway, kiitoksia taas kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, painas tykkänappi tuolta alapuolelta. Arvostaa todella sen teette. Muistakaa videota kaverit ottais kelle vaan. Muistakaa pysyä oikein kauna ja nähdä taas ensi kerralla ja se on moi moi!